terve! Ja tässä jaksossa käsitellään niin koiran reenaamista karhujahtiin ja on aiheena semmonen jäljen tekeminen. Semmonen ikävä puolihan koiran reenaamissa karhumetälle on, että karhu tosiaan se asia on ainakin minun mielestä se, että oikeesti niin huippukoiriahan ei reenata karhulle, vaan ne syntyy siihen karhujahtiin. Että ne oikeesti ne timantit, millä tehdään kovasti tulosta ja ne tekee kovia töitä karhulle, niin ei ne ei käytännössä tarvi yleensä mitään muuta kuin niitä mahdollisuuksia vaan näyttää se omat taitonsa. Mutta mitä sitten niin koiralle voi opettaa, niin on tietysti tämä jäljen merkkaaminen. Sillä on paljon helpompi silloin liinata ja ehtintä karhun jälkiä, kun isäntä ja koira niin ymmärtää toisiansa, mitä ollaan tekemässä. Ja toiseksi niin rodusta riippumatta, niin se koiralle se jäljitys on kaikista raskain vaihe, että haukkuminen tai ajaminen, niin sehän on sen koiran työtä, ei se nikkää sitä koiraa rasita, mutta sen kylmän jäljen ajaminen tai jäljittäminen ja karhun löytäminen, niin sitä alkupisteestä sinne loppuun, niin se on kaikista rankin vaihe koiralle. Ja tämmönen tekojäljen tekeminen toimii sitä kautta, niin koiralle iästä riippumatta niin erittäin hyvänä reeninä. Ja se on niin nimenomaan reeniä sille koiran pääkopalle. Pentukoirallahan se kannattaa aloittaa ne jäljen tekemiset niin hyvin nuorena. Ja tosi hyvä niin motivaattori ja palakkaus sille koiralle on se, että se ehtii aina se jäljen päästä sen vaikka ruokakuppisen. Mutta pitemmittä puhetta, niin lähdettäpä katsomaan, niin miten se jälki tehdään. Ja mitä sitten tämmöisen keinojäljen tekemiseen tarvittaa, niin mulla on tämmönen oma tyyli, eli mulla on vanhat villasukat. Sitten mulla on pikkuinen rulla teippi. Tähän kaikista paras olisi maalarin teippi, mutta en nyt löytänyt semmoista mukaan. Sitten mulla on karhurasvoa. Tämän karhurasvan tilallehän käypi ihan vaikka kaupasta naudanveri tai hirvenluu tai joku muu. Ja sitten on ruokakuppi, missä on pikkusen niin eukanuppua tuolla sisällä niin palkinnoksi koiralle, josko myös sinne perille päästään. Ja sitten mitenkä homma etenee, niin otetaan tuosta pieni pala karhurasvoja, suijautetaan se tänne villasukan sisään ja vetäistetään sukka tuohon kengän päälle ja lähdetään kävelemään jälkeen. Samalla kun kävellään jälkeen, niin voidaan sitten puihin tökkiä pikkusen merkkiä tällä teippirullalla, niin muistaa itse, että mihin se jälki on tullut vejetty. Ja niin kuin äsken tuli todettu, että niitä huippukoiria ei ainakaan minun mielestä tehdä, vaan ne syntyy huipuksi. Mutta niin mitä tässä on vähän aikaa karhuja metättänyt ja noita koiria ollut vaikka minkä näköisiä, niin semmoisen keskinkertaisen koiran niin kun karhumetälle Suomessa, niin se ei ole edes ole vaikeeta. Ja semmoisten koirien kanssa, kun jaksaa tehdä näitä reeniä ja opiskella sen koiran tavan toimia sillä metässä, niin niillä kyllä tekee tulosta kanssa. Pikkusen se enempi isännältä vuottiin, mutta niin kyllä niillä näkyy karhujakin nurin suopi. Ei mitään, lähdetään talsimaan tuohon mehtään jälkiin ja annetaan sen vähän aikaa sinne vanhentuu ja käydään sitten koira ja katsotaan miten se sinne jäljellä etenee. Tähän ei tarvitse tätä rasvua mitenkään mahdottomasti olla, että tommonen pikkunen nokare per jalka niin riittää oikein hyvin. Vähän jäässä vielä. Noin. Tähän ei sitten kannata kyllä äidin tekemiä parata villasukkia ottaa käyttöön, että mistä voi niin tulla sanomista sitten kotona, kun huomataan. Sinne rasvanpalat sisään ja sitten niin vetää sitten tuosta niin sukka kengän päälle. Noin. Rasvapala on tuolla alla.
Vielä toinen. Sitten lähdetään kävelemään. Tähän alakkuhan on hyvä piirtää itselle vaikka merkki, niin tiehen mistä se jälki alakkaa. Helpottaa sitten jäljestyksen aloittamista. Tälleen tosiaan kun nämä on täällä kengän pohjassa nämä rasvat, niin on hyvin vaivaton tehdä tämän jälkeen. Ei tarvitse narussa vettä mitään perässä muuten. Samalla kun kulukko, niin voi laittaa näitä teipinpalassia itselle merkiksi, että mihin se jälki on vejetty, kun niin uskomattomalta kun se tuntui, niin jonkun tunnin päästä kun tähän tulla tälle samalle jäljelle, niin aika hankala on muistaa, että mistähän se mänikkää. Mänikkää, niin tällä tietää sitten, että ollaan ihan oikeassa kohti. Jäljehän ei tarvi olla pitkä, että tällä joutoaikaan kesällä, niin nämä on hirmu mielekkäitä reeniä koiralle ja käypi hyvin iästä riippumatta niin jokaiselle. Sitten jos se koira näyttää siinä kovasti kehittyvä siinä jäljenajossa, niin kyllähän sitä kannattaa jälkiä pidentää ja ajan puitteissa aina vanhentaakin. Että helposti pitäisi tuommoisella normikoiralla mennä semmonen 9-12 tuntia vanha jälki, kun se oppii sen tekniikan. Ja sillä on mielenkiintoisia homma. Sitten jäljempään laitetaan palkinto, eli tällä kertaa ruokakuppi ja muroja. Ja tällä jäljempäässä sitten riisuttaa nämä jälkisukat pois jalasta. Noin. Sitten annetaan se jälleen vähän aikaa siinä vanheta ja käydään koira ja katsotaanpa siitä sitten juttuja eteenpäin. Sitten tärkeä osa näitä jäljitysharjoituksia on sitten se, että mitä sille koiralle laittaa päälle. Eli minä olen tottunut tekemään sen silleen, että sille koiralle aina kun sä lähdet jälkiä ehtimään tai tämmöisiä reenijälkiä tehdään, niin sillä on aina samat varusteet. Eli jäljitysliivi, tutkapanta ja sitten jälkiliina. Jos ihmettelee, että jälkiliina suhteellisen topakka, niin lähti se noin kotiin virallisen liinan, niin käytän tämmöistä taljaa nyt tässä, että se on vetollut just 1000, niin sopii tuon koira riuhtua aika kovasti, että katkin jähiin. Mutta se mikä idea on näissä varusteissa on se, että se koira oppii sitten siihen, kun sille laitetaan niin sanotut työvaatteet päälle, niin se älyvää itsekin, että nyt hänen pitää ehtiä tai tehdä jotain tiettyä asiaa. Ja tällä yritetään saada koulutettua se, että kun nuo liivit ja tutkamata laitetaan ja lähdetään tietä kävelemään, se koira älyvää, että nyt ei tee jälkiä. Ja jos se koira on normaalisti valoa ja liikettä aistiva eläin, niin sen pitäisi hyvinkin nopeasti hoksata se, että silloin kun liivi ja panta sujahtaa kaolla, niin ei ollakaan ennen lenkillä höntsäilemässä, vaan ollaan jonkun tietyn tarkoituksen takia liikenteessä. Mutta ei mitään, puetaan sen verille vehkeet päälle ja lähdetään kahtomaan, että miten se jäljestys onnistuu. Yksi hyvä semmonen, ainakin tämän nuoren koiran kanssa on huomannut sen, että ennen kuin tavallaan viiän sille niin sanotulle jälkipaikalle se koira, tai mistä se jälki alkaa, niin on hyvä kävellä vaikka joku kilometri, puoli kilometriä sen kanssa tyhjä, niin se sopii pikkusen purettua niitä energioita, mitä siellä
kesäaikaa häkissä seisossa on sille kertynyt niin poikki, että tästä sitä heti lähdettäisiin ja kurvattaisiin jäljelle, niin se voisi innostuksissa niin mennä jäljestä ohi ja se sitä myöten meniksi sitten vähän pipariksi se heti aloitus. Sebu, etsi. Hyvä. Etsi. Hyvä. Severi, istu. Ja tälle keinonjäljelle niin hyvä tapa on niin kun sille koiralle opettaa joku semmonen juttu, minkä se tekee aina kun se löytää sen jäljen. Ja minä yritin tälle Severille opettaa semmoista juttua, että se aina istusi, kun se löytää jonkun kiinnostavan jäljen. Ja sillä ei mitään muuta kuin sitä vaan, että sitä koiraa olisi paljon helpompi lukkea. Ja varsinkin tämmöisiä hiekkateitä kuin liinaa, niin se jäljen ilmaisu saattaa olla hyvinkin semmoinen hento nykäisy vain metän puolelle. Ja jos et siitä älly sitten käydä sillä metän puolella sen koiran kanssa, missä se jälki rupeaa paremmin haisemaan, niin vaikkei sitä koiraa lukkee tulee sitten jälkien yli kävelty. Joku tommonen yksinkertainen istu tai joku muuta ei sitten pakko ole tehdä mitään muuta. Silloin kun koira tökkevää enää muahan, niin sekin riittää ilmaisuksi sitä jäljestä. Hyvä. Etsi. Hyvä. Se koira on hyvä samalla niin kehu aina kun se on varmasti siinä jäljellä. Ja tässä nyt toimii sitten hyvin se kun ollaan merkattu näitä jälkiä niillä teipeillä, niin tiedetään, että ollaan siinä jäljellä. Ja sitten jos jostain syystä niin se koira poikkesi sitä jäljeltä niin voidaan vetää siihen stoppi ja pitää sitä koiraa siinä hihnassa niin pitkään paikalla, että se hoksii uudestaan sen jäljen ja lähettää sitten taas etenemään sitä. Sebu, etsi. Ei, etsi. Hyvä. Samalla tässä voi muutenkin tehdä näitä istu. Tämmöisiä pysäytysreeniä, eli jos oikeassa tilanteessa oltaisiin ehtimässä karhun jälkeen ja koira merkkaisi jälleen. Ja se ei ole todellakaan niin sanottu, että se näkyy heti penkassa, että se on karhu. Että sillä voi joutua menemään vaikka puoli kilometriä perässä. Ja välillä kahtomaan sammalle, että onko se nyt karhun jälki, hirven jälki vai mikä siitä on mennyt. Niin tällä kun komenttaa koira istumaan, niin on paljon helpompi sitten tutkia sitä etumaastoa, mikä se on. Sebu, istu. Jatku. Hyvä poika. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Ja sitten totta kai aina jäljempäässä niin koiran kehuminen on tosi tärkeää. Että sitä jää semmoinen hyvä mieli sille koiralle itsellekin. Ja tähän jätin nyt nämä karhurasvapalaset tänne muahan, niin tää on ihan normaali reaktio, että tää rupeaa tälleen piehtaroimaan. Se on joskus jopa merkannut karhun jälkeen. Tälleen samalla tavalla niin piehtaroimalla ja varsinkin niin paskakasoissa, karhun paskakasoissa, niin tykkää piehtaroja. Ja nyt tämä karhuhaju vie tässä tämän koiran huomioon, että se ei kiinnosta edes nuo ruuat, mitkä on tuossa kupissa. Kato, Sebu, tuossa. Hyvä. Sen on huomannut niinku, ainakin näiden yksinkertaisten ajokoirien kanssa, että niille ne käskyt, mitä sillä jäljellä käyttää,
niin niitä pitää olla vähän ja ne on selkeitä. Ja se on siinä ja tässä, että Severi on oppinut istu ja jatkuu. Siinä on niinku ne sen komennut, mitä se osoittaa. Mutta niillä se mennään ihan hyvin ja ainut niinku mitä se pitäisi koulita tästä koirasta, niin varmaan niinku näkyykin sitä vettä aika kovasti hihnassa. Niin se olisi varmaan joku vedoneston valja tai joku muu, millä se saisi rauhallisemmin kulkemaan sitä, niin silloin se olisi helpompi sen koiran kanssa työskennellä. Ja näitä reeniä ei voi koskaan tehdä niinku liikaa, että silloin niinku ainut milloin pitää rajoittaa, jos se pentu tai koira rupeaa jotenkin niinku kyllästymään niihin, että tavallaan se keskittyminen herppaantuu. Silloin se jälki joko liian vanha sille tai sitten joku muu syy siinä, niin se, että ne ei koskaan niin päättyisi niin sanotusti epäonnistumissa, että sillä lähtee koira ja isäntä niin huonolla tuulella poikkeen metästä. Tätä jäljestämistä niin tarvitsee varsinkin semmoisessa tilanteessa, jos käypi, että tulee haavakkotilanne, niin kuin meille kävi joku syksy sitten, ja silloinkin niin alkutilanteen hyvin työskennellyt koira niin oli vaihtanut väsyneenä sitten hirville, ja se karhu oli mennyt hirvilauman seasta niin semmoista tilanteesta se aina löytyy helpommin se karhu uudestaan, kun on semmoinen koira, minkä kanssa on tehty jälkityöskentelyä ja sitä koiraa osaattaa lukkea, niin voi ensin liinata se karhun jälki puhtaaksi sieltä ja laskea sitten koira irti sen perään. Aina niissä voi koittaa niitä kokeiluita, sinne laitetaan vaan uusi koira suoraan perään, mutta aika harvoin niistä päästään niin toivottuun lopputulokseen, varsinkin jos on paljon niin kuin muita elukoita siellä seassa, kuten niin kuin hirviä, mitkä voi useita koiria niin haitata työskentelyä. Mutta näin simppeli oli koiran jälkireeni, ja vaikka kuulostaa niin hyvin vähäpätöiseltä hommalta, mutta siinä vaiheessa, jos se sinun koira on kiinnostunut karhuhajusta ja sinä osaat sitä lukkea, niin ainakin täällä Pohjois-Karjalan karhutiheksillä niin ei ole temppu eikä mikään, niin karhun jäljelle piästä, ja kyllä tuo näyttää onnistuvan paukullekin pääseminen. Karhulle koiran reennaamiseen on tapoja varmasti monia, niin paljon kuin on erilaisia reennajiakin. Tässä oli meidän tapa, ei varmasti ainut ja oikea, mutta mitä me ollaan käytetty. Ja seuraavaksi lähdetään katsomaan tuonne Etelä-Suomeen, missä on niin minun mielestä Aholan pojat takkoo aika kovaa tulosta, eivätkä asu lähellekään niin kuin karhualueita, niin kuin mitä me tehdään täällä. Että meillähän karhukoirien reenaaminen on sikäli helppoa syksyn aikaa, että meillä karhutiheet on aika hyviä. Niin parran varmuuden niistä saapi, kun niitä pääsee kokeilemaan karhulle, että pelovaako ne ja kehittyykö ne siinä hommassa. Mutta Aholan pojilla ei ehkä semmoisia tilanteita sillä etelässä ole, ja pojat on ampunut kuitenkin aika paljon karhuja. Niin lähdetääpä katsomaan, mitkä on poikien vinkit karhunmetästyksessä.